Autobassadone, Herttonen. Oli tilanne, että vaihdelaatikon keppi oli irti. Uusi auto. Huollosta sain puuttuva osa, vaikkapa se ei kuulunut huoltoon. Sitten vaihdekepissä lukee ne kolhut. Alhaalla on kolhu. Varmasti huollon puolella on ainoa työkalu ruumeiselle. Ja tähän on kolhu. Sekä kun yritetty irrottaa koko paneeli, se jätetty törkkeä iso rako. Sekä alaosa on kokonaan jätetty kiintämättä. Kannattaa miettiä 5 kertaa ennen kuin auto viedään merkkiliikkeeseen huoltamaan. Autobassadone. He sanoivat, voit laittaa reklamaatiokuvat. Otetaan mahdollisimman nopeasti. Milloin? No, tällä hetkellä on ruuhka. No ei ole ihmettä. 1-2 kuukausi. Siihen saakka voit ajaa ja raapii niitä omia sormia. Tossa. Ihan törkeä kolho. Jos kiinnostaa autohuolto, ehdottomasti vie Autobassadone.